Fischer, KSV Kolleribach seuraa koko ikänsä edustanut saksalaismies Euroopan mestaruuskisojen kolmonen 4 vuoden takaa. Taistelut edustuspaikasta Ramsit Akisin kanssa rajusti ja Hietaniemi aloittaa vauhdikkaasti, painostaa saksalaiset heti ulos matolta ja päätuomari tai siis vattatuomari Andre Green. Täältä tulee Hietaniemi painitrikoissaan, kunnon hiki päällä kun saa vääntää tosissaan. Mä heitin miehet mattoon, ei ne mulle mitään voi, kun hopeaa mä EM-kisoista kotiin toi. Mä oon Rami Nurmosta, kokea sai moni kunnon kurmotusta. Mä oon Rami Nurmosta, mä olen vahva jätkä, mä oon Rami Nurmosta. Fischer on Ramin sylissä ja siitä lähtee Rami. 4 pistettä, 5 pistettä, Rami Hietaniemi. Nyt näyttää vielä, saksalainen nappasi kurkusta kiinni, mutta väliäkö tällä Hietaniemen nosto jälleen Rami. Kisapartakin sai vastustajat pelkäämään. Taktiikka on aina ollut haasteet selättää. Öljyäkin levitin mä pitkin vartaloon, ja peilistä sen huomasin mä vahva oon. Mä oon Rami Nurmosta, kokea sai moni kunnon kurmotusta. Mä oon Rami Nurmosta, mä olen vahva jätkä, mä oon Rami Nurmosta. Ja nyt repii rajusti Hietaniemen käsistä ja nyt lähtee Rami. Siinä on ramimaista otetta, oli jo tuossa, mihin hän parhaimmillaan pystyy. Hietaniemen kanssa se on tuima, se on päättäväinen, niin kuin näissä kaikissa 3 edellisessäkin ottelussa, jotka hän on voittanut. Mä periksi en antanut, vaan kaikkeni mä tein. Miestä tuli vastaan, niitä leikitellen vein. Nyt voi hetken tästä nauttia ja hengähtää, kun kohta kuitenkin taas kultaa metsästää. Mä oon Rami Nurmosta, kokea sai moni kunnon kurmotusta. Mä oon Rami Nurmosta, mä olen vahva jätkä, mä oon Rami Nurmosta.